No niin, huomenta Matti. Huomenta. Mikä päivä tänään? Torstai. Joo, mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että olisi vielä 3 pätkää nuotittavana, mitä ei ole vielä käyty ollenkaan. Ja sitten tänäänhän on jo shakedowni päivä. Joo. Päivä, eli kun tänään saadaan loput ajettua paperille, niin huolto lähtee jo tänään, tai kohta lähtee auto katsastukseen. Niin, jos kuulette, saattaa kuulua videolle taustalla, auto on jo käynnissä, että käytännössä tunnin päästä katsastusaika, niin auto on jo lämpenemässä tuolla taustalla. Ja huolto lähtee käyttää auton leimalla ja ajovarusteet, ja me lähdetään käymään vielä pätkille, ja sitten huolto tuo auton takaisin tähän majoitukseen, ja lähtevät pikkuhiljaa sitten siitä tekemään meille huoltopilttuu sinne huoltoalueelle, laittavat teltan pystyyn sinne ja pressut ja tämmöset. Ne saa sitten olla siellä paikka valmiina ja myös sitten tullaan nuotittamasta, niin me otetaan ladaa tästä ja mennään sinne ja vaihdetaan karkeampaa pyörää alle ja lisävalot keulaan. Ja kun me käytetään sitten raapaisemassa ensimmäinen veto. Kyllä. Joo. Siinähän sitä päiväsuunnitelmaa on. Tää on aina VG tässä aamussa, kun lähtee, niin joku aina ruuvaa pikkasen vauhtia siihen kelloon, huomaa, että kohta on jo iltapäivä. Ja kyllä. Menee tosi nopeasti aika ja tuntuu, että jaha, mitäs seuraavaksi? Niin kuin tuossakin nyt, kun käytän noita pitkiä pätkiä, niin meilläkin meni 42 minuuttia meni nuotin tarkastuksessa, 34 kilometriä. Niin. Kun mentiin hiljaa ja korjattiin välillä ja pysähdyttiin ja muuta, niin ei se tuntunut 42 minuutilta. Mm-hmm. Se meni jotenkin se aika niin kuin tosi äkkiä. Kyllä. Niin se vaan tekee. Ja niitä kun useampi päivässä tulee semmonen 42 minuuttia, kun tuolla käytiin se on päivä menne. Niin, 3-4 tulee herkästi se tarkastuskierros ja sitten nuotitus, eka lenkki on hitaampi vielä aina. No niin. Ainakin meillä. No meillä meni se reilu 10 minuuttia pitempään meni vielä nuotittaessa. Niin. Kun sitten sillä tarkastuskierroksella. Kyllä. No, kuitenkin mennään sen verran hiljaa. Niin, siinä menee aika. Kyllä. Joo. Ei mitään, miepäs käy tossa auton luona vielä, niin täällä auto on tosiaan jo lämpiämässä ja semmonen vajaa tunti on siihen katsastukseen enää, niin saa auto lämpimäksi ja pääsee huoltomiehet viemään sen sinne, niin täällä jyminä käy hyvin kaikuu tässä katoksessa kyllä. Mut joo, ei mitään, autohan alkaa olla tosiaan kaikki puoli hyvin semmonen lähtövalmis täällä näin ja toivotaan, että kaikki pelaa ja katsastuksessakin kaikki on kohdallaan niinku kuuluukin, niinku pitäis olla kyllä, että ite ei oo ainakaan tiedossa mitään, että mistä ei pitäis mennä läpi, mutta aina ne. Mä en tiedä, kuin tarkka katsastus täällä on. Tulee niitä tulkinta kysymyksiä. Kyllä. Mut ei mitään. Ei mitään. Jatketaan harjoituksia tästä ja palataan. No niin. Morjesta taas. Morjesta pöytä. Morjesta pöytä. Ei ollut maksettu mainos. Auto on käynyt nyt katsastuksessa ja hyväksytyllä leimalla ja kaikki on siltä asti ok ja äsken käytiin aamulla käytiin ajamassa se mikä siellä laskettelukeskuksella se Ounasvaara 1,6 kilometrinen nuotittamassa 2 kertaa ja sitten ajettiin siitä sinne Aittajärvelle ja se on nyt ajettu kertaalleen ja
siitä ajettiin sitten tonne Shakedownille suoraan, käytiin Shakedownin luotittaa ja se ajettiin vaan yhteen kertaan. Elikkä sitä ei käydä nyt tarkastaa. Mennään yhdellä nuotituskerralla se ja tarkastetaan ajais. Toivotaan, ettei tule ihan älyttömiä hasardeja. Mut siellä nyt ei tarvii ihan atakki ollakaan. 110%. Niin, minä luulen, että sen kanssa pystytään elämään. Ja Shakedownilta sitten siihen, että se raviradan, mikä se nyt on, Mäntyvaara erikoiskoe, se 3,5-kilometrinen yleisöpyöritys siinä raviradalla, ja se nuotitettiin 2 kertaa. Ja sitten käytiin vielä vähän huoltoalueita tsekkaamasta, että mistä sinne mennään sisään ja missä meidän huoltopaikka on ja mistä päästään ulos. Ja on vähän sitten selkeämpää, ei tarvi sen ralliauton kanssa sitten pyöriä siellä ihan hoomoilla siinä, että mistä, minne ja kuka ja mitä hä. Se vähän erottuu enemmän se auto kuin tää nuottiauto. Niin. Täällä on hyvä ajella sitä tuo. Mut kun on sellainen tutut paikat, tutut reitit, niin on mukavampi liikuskella sitten. Niin siellä ja ei mitään, nyt ollaan matkalla tässä sinne EK7, eli sinne Aittajärvelle, niin tarkastuskierrokselle, toinen kierros siihen. Ja sittenhän nuottiauto on tehnyt tehtävänsä meidän osalta. Niin. Sitten on kaikki paperilla ja oli ne hyvin tai huonosti, mutta niillä ajetaan. Kyllä. Ja keli meni ihan vesi keliksi, täällä sataa vettä ja loska lentää. Ja ihan tulee pyyhkiät, lasipyyhkiät on päällä koko ajan, vettä sataa. Ja et kyllä tulee niinku aika veikeä keli tulee, mutta toisaalta on sama, se on kaikille. Niin, kyllä. Ei montahan kertaa rallihistoriassa on ollut oikeesti vesikeli. Ei varmaan moni kovin monta. No en tiedä. Luulisin ainakin, että ei kovin monta sitä. Se nyt sattui tämmönen keli. Tällä mennään. Kyllä. Joo. Etukäteen sain vähän vinkkiä, että tuolla siellä huoltoalueella on sit aivan sairaan kylmää, tuuli puhaltaa ja vaikka mitä, niin kiitoksia Terolle vinkkeistä. Kyllä näyttää olevan pikkusen tuuli puhaltaa ja vaikka on plussakeli, niin kylmä on silti siellä, että ihan oikeassa oli. Ei mitään. Siellä huoltoporukka ankkuroi meidän huoltokatosta siihen tantereeseen kiinni. En tiedä, onko se siellä muutaman tunnin päästä enää paikalla. No, sit myö etsitään renkaita ja aggregaattia ja mitä kaikkea siihen on sidottu kiinni, niin varmaan pitkin kenttä. Kyllä. Joo, sellaista settiä, mut ei mitään. Myöpäs käydään kuulkaa pyyhkäsemässä tuo toinen kerta Aittajärveen ja sitten me lähdetään syömään ja sitten me lähdetään hiivistelemään sinne pikkuhiljaa varmaan sinne huoltoalueelle autojen kanssa ja todennäköisesti sitten kun rupeaa keli hämärtyy vähän pimenee, niin sitten lähdetään tempaseen se shakedowni siitä, että nähdään pikkasen tuo ajovalojen asento, lisävalojen asento ja mikäli mitä ei ihmeellisyyksiä on, niin varmaan yhden kerran käydään ajamassa sen ja sillä hyvää. Ja saadaan tuntuma ja on taas sitten kuitenkin tuo nuotti on erilaista sitten kilpa-auto vauhissa ja kyllä. Se on varmaan pikkasen erilaista, sullakin pitää niitä vihkoja kädessä siinä, sitten kun oikeasti ollaan töissä ja mennään. Kyllä ja täälläkin niinku tässä nuottiautossakin on välillä ollut, kun vihkot menee tällä ja yrität kirjoittaa siinä kotoa. Tuolla ei kilpa-auton kanssa ole yhtään helpompi ainakaan. Ei tarvi ehkä kirjoittaa, mutta että se lukeminen jo niitä niin hankaloituu kyllä huomattavasti. Että niin se rytki ainakaan vähenisi. Kyllä. Että ei tarvi ihmetellä, miksi näin isoilla kirjaimilla näitä yleensä kirjoitetaan tänne, että olisi sitten pystyisi tuossa rytkeessäkin jotain selkoa saamaan siitä. Mut joo, ei mitään. Katsotaanhan, jos palaillaan tämän päivän aikana vielä jo jonkun asian merkeissä, niin ei muuta kuin
katellaanhan jatkoja. No niin, morjesta vaan. En tiedä kuuluuko sinne mitään. Tässä ollaan nyt kuitenkin jo auto on vaihtunut, niin täällä on vähän enempi meteliä, niin toivottavasti teillekin kuuluu meidän puhe sitten. Ei mitään, ilta rupeaa hämärtää ja meidän suunnitelmahan oli, että lähdetään hämärän aikaa tonne Shakedowniin tsekkaamaan tuo meidän lisävalojen suuntaus ja sitä ollaan nyt toteuttamassa sitä suunnitelmaa tässä. Elikkä ollaan menossa nyt käytännössä tonne huoltoparkkiin päin. Siellä tempastaan, meillä on lisävalot jo keulalla, siellä tempastaan niin pinkkipyörät alle ja lähdetään raapasemaan se Shakedowni läpitten, niin tarkastetaan nuotit siitä. Niin, tarkastetaan nuotit samalla Shakedownille siitä ja katsotaan sitten, että miltä se valojen suuntaus näyttää ja miten muuten kaikki pelaa, niin. Ei mitään. Näin se kato viikko vaan etenee, että viimeinkin päästiin sieltä nuottiautosta vaihtaa tänne oikeeseen autoon. No, mut ei mitään, palataanhan vielä. Kyllä. No niin, pojat vaihtaa meille vähän piikkipyörää alle, niin päästään kokeilemaan tossa miten se puree tonne. Vettä sataa ihan täällä reilusti, että ei kyllä mitään live-lähetyksiä viitti laittaa. Ja tarpeeksi kurja keli muutenkin, niin puhelin on ihan märkä kyllä, mutta ei mitään, kun saadaan tossa vähän piikkipyörää alle ja käy vähän kokaseen, miltä se rupee tuntumaan, niin otetaan vaikka lisää tunnelmia sitten taas tosta noin. Ja inkaariahan me otetaan sitten tuolla kameralla, niin sitä saadaan kans varmaan katella sitten jossain vaiheessa. Mutta ei mitään, palaat! Joo, me käytiin seikkaa nyt pyykkäsemässä kerran läpi tossa ja mäkin kommenteista päätellen, niin pito oli aivan tautisen hyvä. No, hiekalahan se tie siellä oli, että hetken aikaa se on kyllä tautinen. Joo. Niin kauan kun pysyy piikkipaikalla. Kyllä. En tiedä, kyllä se on hurjaantunut. Joo. Ei mitään. Tuo siua lähemmäks tossa. Tuo ei oo taas nuottia, kun ei oo ajettu, niin pitää niin keskittyä kuuntelemaan kanssa. Siihen menee se varmaan se 1-2 pätkää, ennen kuin sen saa taas semmoseksi, että sä ei tarvi ajata. Kyllä. Joo. En tiedä. Tuollasella pidolla, mikä tuolla on, niin meidän kyllä nämä jarrut pääsee nyt hyvin oikeuksiin. Että kyllä pysähtyy nimittäin tehokkaasti. Ei vyöt ole tiukalla, niin se hajoo muusta samalta luokanpaistua painaa jarrua. On nimittäin niin raju tuo pysähtyminen. Kyllä. Ei mitään, autohan pelaa kaikki puoli, tuntuu erittäin hyvältä. Ei meidän tarvinnut lisävalojen suuntauskin. Kumpikaan tuossa maalissa, niin Tuomas vaan ei ainakaan huomannut, että se on huono. En mä niihinkään puhuta sen enempää. Me paketoidaan tää päivä tähän ja ei muuta kuin kiitoksia taas tästä videoseuraamisesta ja huomenna sitten kaikki pitää niin peukut pystyssä ja jos nyt joku ei tiedä vielä, niin aikaisemmin kun googlettaa, niin pitää löytyä Ralli SM:n nettisivuilta myös GPS-seuranta sitten, mistä pääsee reaaliajassa seuraamaan jotain tiettyä autoa. Esimerkiksi numerolla 70 kulkevaa Ladaa pääsee sieltä seuraamaan. Missä me kuletaan, että sieltä kun löytyy, se on pikkasen hankala, joskus ollut vähän hankalaa löytää sieltä, mutta semmoinen löytyy ja se on reaaliaikainen ja jos ei mitään muuta mielenkiintoista tekemistä on, niin sieltä voi katella missä me ollaan ja jos pätkälle pallo pysähtyy, niin todennäköisesti ollaan sitten ulkona tai sitten ei.
mutta Ralli SM:n nettisivuilta löytyy myöskin niin reaaliaikainen tulospalveluseuranta sitten myöskin, ja pääsee sitten mukana elämään tätä meidän kisatouhua. Ei muuta kuin kiitos tähän ja morjens!